Laitetaan testiin tollanen 90 millinen Demusta ostettu, nimi muutettu. 90 millinen tollanen kaiveruslaikka. Tavoitteena saada semmoista piilutuspintaa tohon 6 tuuman parruun. Katsotaan miten tällainen halpisterä siihen pystyy. Ostohinta noin 15 €. Ensimmäinen ongelma tuli jo vastaan siinä, että tää reikä on liian pieni. Okei, se menee tohon, mutta tossa on tonne keskitysolake tossa, niin sepä ei mene sinne. Suurennetaan tosta ensin reikä. Sorvia ei ole, niin tehdään se tämmöisellä pylväsporalla askelterällä. 22 millinen reikä tässä saa aikaiseksi. No niin, se onnistui ihan hyvin. 22 millinen reikä. Sitten siihen paikalleen. Lähdetään testaamaan. Noi terät palat on varmaan jotenkova juottamalla kiinni tuossa rungossa, että ei varmaan parane kovin isoa pyörimisnopeutta käyttää, että ne pysyy paikalla. Ja näön suojaus on ehkä suositeltu. Laitetaan testiin. Eli tavoitteena on sellainen niin kuin piilotuskuvio saada, mitä on noissa vanhoissa hirsirakennuksissa. Aito piilotuslaikka maksaa joku 200–300 välissä, niin katsotaan miten tällainen 15 € laikka toimii. Ajatus olisi sille muutama neliö vaan saada piilutettua, niin ei raatti sitä oikeata laikkaa ostaa. Katsotaan miten käy. No joo, tuollainen työntävä tekniikka voisi toimia paremmin. Toi näyttää jo ehkä vähän oikeammalta, koska eihän se kirveellä lyödessä, kun piilukirves, niin ei se suora se ura ole. Niin tämähän saattaisi toimia. Luulen vaan, että hiomakonetta ehkä joutuu jälkikäteen käyttämään. Semmonen. Olisi ehkä viisasta käyttää takkia, koska ei ole yhtään luottoa noihin, että noi teräpalat pysyy tuossa rungossa kiinni. Toistaiseksi ihan pienellä käytöllä niin teräpaloissa ei näy jälkeä, terä pysyy kiinni ja jälki on ihan, saattaisi ehkä kelvata. Joo, tuo on aika tarkka toi kulma, että missä sen tekee, muuten se lähtee niinku hakemaan vähän. Harjoitellaan nyt tässä, katsotaan mitä siitä tulee. Kahvankaan olisi parempi, tukevampi tuo ote, mutta kyllä me tälleenkin onnistuu. No, tulee siitä ainakin tollanen omanlainen pinta. Tekijä sen näköinen, eikö se ole se piiluttaminenkin semmoista? Sehän näyttää ihan kohtalaisen hyvältä ja jopa perinteiseltä niin sanotusti. No juu, sellainen oli köyhän miehen piilutuslaikka kautta kaiveruslaikka. Onhan siinä julmettu ero varmasti siihen oikeanlaiseen piilutuslaikkaan jo ihan sen puolesta, että se oikea piilutuslaikka on 2 kertaa ainakin tämän halkas ja se teräpalan kulmahan on ihan eri siinä piilutuslaikassa. Se on niin kuin 5 tossa tohon niin kuin peruslevyyn nähden, eli se oikeasti leikkaa sitä lastua. Tässähän se on 90 astetta, niin se oikeastaan repii sitä puun syytä, että siitä se karkeampi jälki varmaan tulee. Mutta kyllä se nyt tohon muun käyttötarkoitukseen ajoi asiansa, että muutaman neliön sillä sain tehtyä vähän semmoista feikattua piilutuskuviota. Jälki on karkea, mutta tommosessa kasvihuoneessa käy ihan täysin. Mut hei, jos haluat nähdä enemmän, niin laita kanava tilaukseen, tuu katsomaan videota tuosta kasvihuoneen valmistamisesta, niin näet miltä valmis lopputulos näyttää.
tällä erää ei muuta, niin kiitos kun katsoit videon, niin palataan taas. Moi!